Jaha. Panokset kovenee. Kahvinkeittovirtuosi on taas vauhdissa. Annetaan tulla vähän vähän noin vettä, että saadaan kylmää. Oho, mikäs mörkö siellä on? Otetaan tosta vähän. Oho, Herran Jumala. Otetaan vähän tosta. Otamme siitä voda. Sitten nostamme Skoda. Jepulis, kepulis, jee. Se on tarkka 6 kuppia. Näin. Muista hengittää. Tossa on muuten... Mikä toi on? Leivänpaadi. Semmosen... Vähän on siivooja ollut huolimaton, kun on noin likainen pöytä, mutta... Ei anneta sen häiritä. Semmosen ilmaisen vinkin annan, että jos keitätte kahvia, niin nää kannattaa taitella tälläin näin. Näin. Niin se helpottaa huomattavan paljon sitten, kun sä yrität sitä väkisin survoa tänne. Kyllä sen kaikki tietää, että jos yrittää jotain, mikä ei nyt ihan sillai mahdu, niin väkisin johonkin survoon, niin siitä ei seuraa ikinä mitään hyvää. Noin. Sinne meille tuli kahvin hirviä. Ja voi niitä sanoa poroksi. Voi perse, nyt mulla jäi sit vettä tähän. No niin. Yes. Näin. Ja tosta kannattaa painaa. Muistakaa. Tekniikka-mato. Tää on sitten... No no ei pysty tulkitsemaan. Toi on varmaan joku kirurgin kirjoittama. Mut se on hyväksytty. Kumminkin Euroopan kahvin pryyveri. Semmonen kaupunki, jos tiedätte. Tässä on muuten tommonen moottorihäiriövalo löytyy tosta, jos sattuu joku hama tulemaan tähän. Pystyy sitten lähettää diagnosoitavaksi tän tonne Coffee Breweriin. Tämähän on sit vielä automaattivaihteinenkin tää. Tässä on. Ei oo ZF, kun tää on FF:n suunnittelema 10-pykäläinen automaatti. Se on ihan momentin muunin tekniikalla toteutettu tässä mallissa. Et se ei oo... Mut sit tässä on olemassa semmonen, missä on tippalukkoa tälläin. Niin siinä on sitten ihan taas Toyotalta matkittu toi ECVT, että se ei oo sitten... Se ei oo ihan niin hyvä kuin tässä. Tää on muutenkin vähän parempi malli. Taas. Kyllä näitä tulee, kannattaa katsoa. Mä kerron näin hienoa triviaa aina teille, niin pystytte sitten jakamaan tätä tietoa eteenpäin. Ja Mokkamaster-tietoisuus lisääntyy.